Moikka! Hei! Ja tervetuloa esittelyjakson pariin. Mä ajateltiin tehdä tällainen lyhyt esittelyjakso, koska oishan se aika tylsää, jos te ette tietäisi, ketä tämän tilin takana on. Niin me tehtiin tämmöinen perusfaktat, kysymyksiä ja sitten vähän sellaisia random kysymyksiä listattiin, johon me sitten vastaillaan, niin pääsitte vähän tutustumaan, että ketä täällä on kameran toisella puolella ja aloita sä. Joo. Elikkä mä oon Harri, ikä 45 vuotta. Oho. Ja mä oon Jennika ja ikää on nyt 38 vuotta ja me asutaan ja elellään Seinäjoella. Joo. Ainakin tällä hetkellä. Kyllä. Ja treenitausta, kerro mikä treenitausta sulla on? Oon harrastanut parikymmentä vuotta, reilu 20 vuotta on voimannostoa ja tietysti aluksi alannut ihan vain pelkällä salilla käymisellä ja siitä sitten vähän enemmän sinne penkkipunneruksen pariin. Ja sä oot tehnyt paitanostoja? Joo, penkkipainalla on nostanut pääsääntöisesti. Joo. Sen verran, että meillä on ollut yhteinen niin kun voimannostotausta, on ollut ensin pari vuotta yhdessä treenattu vähän. Ja sitten meillä oli nyt sellainen reilun 4 vuoden tauko syystä ja seitsemännestä. Kerkis palautua. Kerittiin palautua edellisistä treeneistä, niin meillä oli 4 vuoden tauko ja ollaan aloitettu uudelleen voimannosto sitten nyt niin kuin hyvin tasan vuosi sitten. Ja mun oma treenitausta on semmoinen, että oon joukkuevoimistelua harrastanut joskus nuorena tyttönä, lopettanut 15-vuotiaana. Sitten sen jälkeen sellaista peruskuntosalijuttua ja sitten tuossa 2017, jos oikein muistan, niin silloin olen löytänyt tämän voimannoston vähiinsä. Eli silloin tämän Training for Warriors treeni niin kuin metodiin pohjautuvaa harjoittelua Kurikassa, olipas vaikeasti sanottu, niin sen pohjalta sitten vähän niin kuin vähiinsä sitä voimannostoa. Sitten me ollaan tavattu ja sitten vähän jo pikkasen enemmän mäkin olen sitten sinne voimannoston puolelle niin kuin kääntynyt. Mutta nyt tosiaan sitten vähän minä ehkä enemmän nyt tosissaan. Omaksi iloksi, mutta vähän niin kuin tosissaan. Joo. Niin semmoinen on meidän treenitausta noin niin kuin lähtökohtaisesti. Ja sitten mitä voimannosto merkitsee meille? No se merkitsee tietysti sitä henkistä hyvinvointia ja sitten kumminkin fyysistäkin hyvinvointia, että sitä se merkitsee. Joo, ja nyt mulle on ehkä tullut tässä nyt viime aikoina, että haluaa niin kuin koittaa, että mihinkä sitä oma kroppa pystyy. Että kuinka voimakkaaksi sitä itsensä voi saada. Niin, kyllä. No mikä on sitten meidän kanavan idea? Niin tää on taas kans semmonen omaksi iloksi, mutta kuitenkin tosissaan. Eikö ookin? Niinpä se vain on. Niin kuin kaikki muukin asiat. Meillä, niin kyllä. Niin. Että siis meidän on tarkoitus, niin kun me halutaan näyttää ihan tavallista treenaamista. Siellä tulee epäonnistumisia, meillä on erilaiset tavoitteet tällä hetkellä, niistä lisää myöhemmissä videoissa. Mutta erilaiset tavoitteet, meillä on erilaiset lähtökohdat tähän treenaamiseen, niin ne selviää myöhemmin videoilla. Ja se, että me halutaan avata meidän treenaamista. Me ei olla ammattilaisia. Ei olla ammattilaisia, mutta halutaan kumminkin niin kuin
tuoda ehkä sitten jotakin iloa ja jotakin jollekin ehkä. Inspiraatiota muillekin. Se olisi kiva, jos mahdollisesti. Joku... Niin. Se olisi tai kiva. sitten se, että voihan se käydä niin, että se on niin... Ei tule sitä inspiraatiota. No, toivotaan, että Ei, mutta siis olisihan se kiva, jos joku inspiroituisi meidän treenaamisesta ja mistä sitä tietää, mitä kaikkea me keksitään. Kyllä meillä on kaikenmoisia ideoita muutakin kuin pelkkää treenaamista. Joo, tulee muutakin kuin pelkkää treenaamista, että on siinä nyt niin kuin, ajatuksena on muutakin. Joo. Ja mekin tykätään katsoa ihmisten treenivideoita, niin miksikäpä ei me voitaisi avata meidän treenaamista. Ja meidän treenivideoilta ei voi olettaa mitään kauhean lyhkäisiä. Niin, joo, kyllä. Tietysti kuvataan, mutta jotenkin se tuntuu omasta mielestä sillä lailla mukavalle, että kuvataan se koko treeni lähestulkoon. Että. Joo. Me avataan meidän treenit kokonaan. Niin. Ei me sillä lailla salailla nyt mitään meidän treeniohjelmia. Ei. Joo. Mutta joo, että kiva, jos jaksat meidän treeniä katsoa, niin. Ja kommentoi, jos haluat jotakin lisää sisältöä sit niihin treeneihin tai lisää, että kerrotaan lisää niistä treeneistä, niin ilman muuta kerrotaan. Sitten otetaan näitä meidän pikakysymyksiä. Nämä on jotakin random kysymyksiä, niin yritetään vastata niihin. Yes. Aamusali vai iltasali? Aamusali aivan ehdottomasti. Aamusali, joo. Se on meille uusi juttu, joo. Mutta aivan ehdottomasti. Se on hyvä. Joo. Penkkikyykky vai veto? Vastaa sä ensin, mä kysyn. Veto tällä hetkellä. Se kulkee paremmin omasta mielestä. Joo, mulla on sitten taas toi penkki. Mistä? Niin. Kukaan ei varmaan arvannut, että mikä se voisi olla. Joo. Kahvi vai pre-workout? Molemmat, mutta jos pitää valita, niin pre-workout. Sä oot vähentänyt kahvijuontia. Joo. Mä oon lopettanut kahvijuonnin kokonaan, niin pre-workout. Spontaani treeni vai tarkka ohjelma? Tarkka ohjelma pääliikkeissä, eli kun me treenataan nyt sitä penkkiä, kyykkyä ja vetoa, niin niissä ehdottomasti tarkka ohjelma, jota on helppo sitten seurata. Mutta sitten varmaan tuutte huomaamaan, niin meillä voi joskus vähän lennosta vaihtua sitten ne apuliikkeet. Kyllä. Niin kuin treenin aikana. Joo. Joo. Kumpi teistä laittaa treenimusiikin? En mä tiedä, sä kuljet aika paljon korvalappustereoiden kanssa, mutta... Niin, koska sitten mä saan valita sitä musiikkia, mitä mä haluan. Niin. Mutta jos nyt sattuu sellainen tilanne, että me ollaan ihan kahdestaan salilla, niin salilla on, tuolla millä salilla me käydään, niin siellä on mahdollisuus vaihtaa. Niin kyllä se taitaa olla, saidat olla sinä, joka niin se voi olla, joo. menee vaihtamaan sen biisin ensimmäisenä. Lemppari treenibiisi just nyt. Ei sellaista voi sanoa. Niin, niitä on niin paljon tietysti, että siitä nyt tulee niin kuin joku Jari Sillanpää esimerkiksi ja ei vais. Kyllä se menee tonne vähän tietysti menee sinne semmoseen Five Fingers on ihan on aivan ok ja sitten In Flamesia ja näin päin pois, että sieltä se sitten löytyy. Joo, ei voi sanoa nyt mitään lempparibiisiä. Jos mun pitää jostakin hakea jotakin voimaa niin kuin erikseen, niin nyt tällä hetkellä valitsen Lamb of Godia, tai sitten siellä on yksi biisi, semmonen kuin Eye of the Enemy, The Shift, muistaakseni, jos muistan oikein, niin sen haen sieltä valikosta. Välillä on ollut Five Fingeria ja näin, mutta nyt on sitten noi Lamb of Godin biisit ja
mistä mä haen sitten niin kuin jonkun niistä biiseistä sinne korvanappiin. Lempitreenipaita, musta vai värikäs? Musta. Musta ihan ehdottomasti. Varmaan, itse asiassa eilen varmaan sanoinkin Harrille, että kanssatreenaajat sais varmaan paskahalvauksia, jos mä tulisin jossakin muussa vaatteessa kuin mustassa. Mä uudun käyttämään punaista. Niin. Ei kato, viitti aina pukeutua mustaan. Okei. Täytyy joskus yllättää joku ja laittaa muuta kuin musta. No. Ensimmäinen asia, jonka teette treenin jälkeen. Ajetaan kotiin. Otetaan vähän palautusta. Joo. Palautussapuskaa siihen. No nyt on ollut aika paljon, on ollut banaani, on ollut niin, semmoinen. Sitten otetaan vitamiinit ja kreatiini siihen päälle. Kyllä. Onko teillä aina samat lämmittelyrutiinit? No joo, mulla on niinku ainakin semmoinen vähän joka asiassa, että se on joko siitä tulee niinku rutiini tai sitten ei ole ollenkaan. Että se on sitten se sama. On ja off. Niin. Joo. Ehkä se niin kuin, siis sillä lailla sisällöltään voi vähän vaihtua pienesti, että onko se nyt käden näin päin vai noin päin. Mutta, kumminkin. Joo. Mutta meillä on semmoinen aika rutiininomainen lämmittely. Menee noin, mitä meillä menee, 10 minuuttia maksimissaan venyttelyineen ja aktivointiin. Että ei mitään kauhean pitkää, mutta ei jätetä myöskään välistä. Mikä on salilla ehdoton inhokkiliike? Ei sellaisia tehdä. Ei. Ei me tehdä inhokkiliikkeitä. Ei sen takia ne varmaan ei olekaan meillä. En mä nyt yhtäkkiä osaa. No jos voimapuolelta pitää jotakin hakea, niin en tykkää yhden jalan bulgaarialaisesta. Se on se, missä joo, mutta mä en taas tee semmosia. niin. Ehkä aika mukavuusalueella liikkuu treeni, että sen takia on paha sanoa tommosia epämukavuusjuttuja. Mutta nyt ei tule mitään mieleen. Ei tule. Kyykky kengillä vai sukkasillaan? Kengillä. Miksi kukaan kyykkäisi sukkasillaan? Kyykky kengillä ihan ehdottomasti. Joo. Jos treeni ei kulje, mikä nostaa fiiliksen? No Kotiin lähtö. Ei, siinä täytyy vaan tsempata mieli kuntoon ja siitä se sitten. Ehkä se toisen tsemppaaminen siinä voi auttaa. Niin, kyllä. Toisinaan auttaa, toisinaan ei auta. Ja on ollut niinkin, että me ollaan lähdetty kesken reenin kotiin. Niin, jos se on tuntunut, että se ei nyt vain tämä ei tästä mene, niin sitten siellä on turha yrittää väkivääntää. Joo, mutta harvemmin niin käy, että totta kai aamuun lähtöfiilikset voi olla huonoja, mutta on saatu kerättyä sitten, kai se tulee sitä pre-workoutista sitten. Tai sitten sieltä mistä se, ammoniakkipullosta sieltä. No joo. Mitkä on meidän tavoitteet? Treenata enemmän voimaa vai kestävyyttä? No eiköhän se ole tullut selväksi. Voimaa, kyllä. Kuka treenaa kovempaa? Kumpiko treenaa kovempaa? No, kyllä sä treenaat kovempaa kuin minä. Kyllä mäkin voisin todeta näin. Joo, kyllä. Se on nyt tullut huomattua, että ei ehkä tule annettua kaikkia. Mutta sulla on ihan mun mielestä No siihen on vähän perusteltuja syitäkin, mutta voisi silti koittaa välillä vähän niin kuin enemmän niitä rajoja rikkoa. Että. Joo. Mutta kyllä mä sanon, että sä treenaat kovempaa. Joo. Toisinaan olen huomannut myös, että päästään välillä itseni helpolla, mutta kyllä se varmaan lopputulos tässä kohtaa on noin. Joo. Jos ette olisi voimannostajia, mitä treenilajia kokeilisitte? No me ollaan kokeiltu yhdessä. Niin, sähkömaastopyöräilyä. Ja sitä on harrastettu ja voidaan harrastaa vieläkin niin kuin vaihtelevasti, että se
jossain kohtaa oli niin kuin meillä aika aktiivista. Joo. Joo. Että se nyt on semmoinen, mutta mitä muuta sitten siitä? Jos ei olisi rahasta kiinni, niin voisi olla joku autourheilu. Tai sitten se moottorikelkkailu. Niin, no se nyt tuli se moottorikelkkailu. Mutta se on sitten lumenpuutetta täällä Pohjanmaalla. Kyllä. No joo. Kumpi teistä on kovempi kannustamaan, eli toisin sanoen huutamaan treenin aikana? No tässäkin on yksi pieni vissi juttu. Aha. Että yleensä ottaen kun sä teet, niin sulla on ne kuulokkeet päässä, niin se on aivan sama puhunko mä sinä yhtään mitään. Mulla on musiikki sen verran lujalla, että mä en oikeasti kuule. Että tässä kohtaa sinä. No joo, mutta kyllä jos vain mulla ei olisi niitä kuulokkeita, niin kyllä No kyllä sitten varmaan, mutta se, että tuleehan mun sanottua, vaikka mä näen, että sulla on kuulokkeet, niin kyllä mä silti voin sanoa jotakin. Niin. Vedä se. Niin. Joo, kyllä. Kumpi teistä tarvitsee enemmän aikaa valmistautuakseen salille? Ei tarvitse, ei ole selviä. Ei yhtä nopeaa. Yhtä nopeasti. Puuro naamaa ja vaatteet päälle ja that's it. Ei me kumpikaan tehdä mitään erikoisia rutiineja. Mikä on yksi treenivaruste, jota ilman salille ei ole asiaa? Aika onhoista olisi, jos ei olisi kenki. Joo, jos ei olisi... Muuten varmaan pärjäisi kyllä, mutta ei. No hetkinen. Mä oon kyllä silloin viime vuonna, kun mä oon aloittanut, niin... Niin sulla on ollut villasukat? Joo, mulla on ollut villasukat. Pärjäisin aika pitkälle kaikki muut päivät, paitsi kyykkypäivän ilman kenkiä, mutta ehkä niin kun jos pääliikkeet on koko aikaa mukana, niin ilman vyötä en kyllä lähtisi. Se on varmaan ehkä semmoinen. Tai sitten ne kuulokkeet. Niin, sulla on ehkä kuulokkeet. Mä sanoisin melkein, että sulla on se kuulokkeet. Sun treenivaruste on ammoniakkipumpi. Niin, no joo. Se on, joo, kyllä. Sitä se ilmaisee vielä. Joo. Jos voisitte lisätä salille yhden epätavallisen laitteen, mikä se olisi? Mä tiedän, että Seinäjoella jollakin salilla on se, mutta mä haluaisin kokeilla sitä semmoista hierontarullahässäkkää, semmoinen mikä pyörii itsestänsä. Joku tietää sille nimen. Voi kommentoida, mikä se nimi on, mutta semmoinen, mihinkä saa laittaa jalkansa. Joo. Mutta se ei ole varmaan oikein Niin se on mikä treenauslaite on, mutta se on lihastenhuoltolaite. Niin, lihastenhuoltolaite, joo. Mikä? Ei kun hei. No ei sekään nyt epätavallinen ole, mutta... Mikä puuttuu nyt? Mikä nyt puuttuu, sitä on ehkä... Mä en ole siis koskaan kokeillut sitä käsipainotelinettä, eli mistä sä saat otettua sen käsipainon, jos sä oot vaikka vinopenkissä esimerkiksi. Niin, että se käsipaino laitetaan siihen valmiiksi. Niin, että se on siinä telineessä. Niin se voisi olla ihan jees. Sellaista ei varmaan ole millään salilla ollut, missä sä oot käynyt. Ei ole, siis ei ole missään, missä mä oon ollut. Joo. No semmoinen. Jos voisitte antaa yhdellä lauseella treenivinkin aloittelijalle, mikä se olisi? Jos mä sanon näin lyhyesti ja ytimekkäästi, että tee pohjakuntaa. Joo. Ja jos mä voisin jotakin sanoa, niin puhutaan nyt edelleen siis voiman nostosta kumminkin, että ollaan siinä, niin uskokaa itseenne. Kyllä se voima kehittyy, kun jaksaa tehdä toistoja ja sä oot sairaan voimakas. Eikö näin? Kyllä. Joo. Siinä oli sellainen kysymys, joo. Patteristo, aivan random kysymyksiä. Jos teillä tulee kysyttävää, mitä te haluatte tietää meistä, niin kommentoikaa alle. Ottakaa kanava seurantaan ja tykäkkää videoista. Niin silloin me tiedetään, että niitä joku jaksaa ja haluaa katsoa. Ja mitäs muuta?
Eikä se muuta on muuta kuin Tilaa kanava, jos emme sitä sanonut. ja Jos emme sitä sanonut. Tilaa kanava, jos emme sitä sanonut. ei. Tuutte huomaamaan, että mä toistan välillä joitakin sanoja aika useasti. Enpä ole huomannut. Joo, Joo. kyllä. Mutta ei mitään, laittakaa kysymyksiä, ideoita. Ja kiva, kun oot meidän mukana. Yes. Moikka! Hei.